Mä olin seikkailemassa mun kaverin Timin Minecraft-palvelimella, kunnes yhtäkkiä mä näin jotakin. Ei voi olla. Beissi. Tarkemmin ottaen mun vihollisten The Kiven ja Turhiksen beissi. Tämmöisenä köyhänä poikanahkaman tarpeessa mä päätin, että mä ajoin ryöstää niiden talon täysin. Tursi, ei voi olla. Vitsi, mun on pakko pölliä noilta tai luuttia. Ei hitto, siellä ne on molemmat. Mun pitää sniikkaa tonne. Okei, no tää ainakin korjaa sitä ongelmaa aivan köyhis. Nyt kuitenkin, myös näin köyhänä poikana, kiinni jääminen voisi johtaa mun kuolemaan, mikä on iso no. Joten mun piti liikkua valppaasti. Meni jonkin maan alle, ehkä tää on mun chanssi. Meniks ne mainaa? Noni, nyt tää on mun tilaisuus. Ai. Me ollaan siis... Oh! Tässä mä korjaan tuolla. Ui, se oli lähellä. Okei. No mainaamassa nyt. Nyt mulla on aikaa keissaa niitten tavarat. No niin. To-do list. Hanki kaveri, mene töihin. Kivi. Vasen. Mitä nää täällä tekee oikein? Siis, okei. Nyt pitää olla varovaisesti. Turhiksen huone. Miten ne antaa mun löytää tän tälleen näin? Okei, ehkä mä vaan sit avaan noit. Oh no! Hop! Miksi te ootte kaikki täällä? Oi voi. Ja teidän paikka on tuolla. Ui se. Ehkä se ei kuulu mitään. Ei. Oh. Kivi. Missä oli niitä Mendin kirjaa? Joo, ei siellä oo mitään. Okei. Ei hitto. Venaa, mut mä muuten keissaan täältä aivan kaiken. Nyt kun mä olin onnistuneesti päässyt piiloon Turhiksen ja Kiven vaseen, mä olisin voinut vaan ottaa kaikki kamat ja lähteä. Kuitenkin mä halusin tietää tismalleen, kuinka kauan mä voin pysyä piilossa asuen heidän oman basensa seinien sisässä. Oi voi. Mitä on mun huone? Kivi! Oi, se on niin lähellä, toivottavasti se ei kuule mua. Vitsi, missä on ne arkut? Mun pitää kaivaa, ehkä mä oon niiden... Kivi tänne. Missä ne... Ne on tossa. Oh. Noni. Oh. Täällä on jumala luutti. Okei. Ne ei oo nyt täällä. Pystyykö mä... Näkymättömyyt, mitä? Ei mitä? Tää on kaikkea. Kuinka kauan mä voi olla täällä jäämättä kiinni? Ei siellä tule. Kun ensimmäinen päivä oli ohi, mä päätin kaivautua heidän seinän ja lattian väliin piiloon. Tokana päivänä mä astuin takaisin mun tunneleihin tutkimaan tätä basea tarkemmin. Mä otan ne timut sulle joskus myöhemmin. Joo. Timut? Onks näillä timantteekin? Noi on... Mun on pakko saada noi. Mihin se menee? Joo. Missä mä oon nyt? Onks noin? Niin on, mutta onks sulla niinku lisää blokkeja? Vaan mulla. Ja mulla kyllä oo. Ui, se oli... Ei sulla oo siis yhtään enempää. Se oli ihan liian lähellä nyt. Pitää vähän vaihtaa paikkaa. Eiks tuolla alhaalla? Hei! Ehkä mä vaan... jään tänne hetkeksi. Kunnes toi pöly laskeutuu vähän ja... tää voi liikkua turvallisemmin. Päivänä 7 mä päätin lähteä ekaa kertaa kunnolla pois mun tunneleista, sillä mä ajoin varastaa Turhiksen ja Kiven timantit. Kuitenkaan mä en halunnut vieläkään jäädä kiinni. Se olisi aivan liian aikaista. Missä se sanoo, että on? Ja on hiljaa vaan. Se on chesti. Hei, täällä on mitä? Täällä on TNT:t. Ota nää. Hetken, mä teen näitä. Jos tänne ilmestyy jotain lisää, niin voin tulla joinkkaan ne. Nyt mun pitää etsiä se chesti, missä on ne 26 timantteja. Mut nää on kyllä mun viholliset. Mä voisin räjäyttää tän näitten basin TNT:llä, mitä mä sain. Pitää mennä nopeasti ennen kuin noi muut palaa tuolta takaisin. Täällä on Tursin huone. On. What?
Mä tein tän tyyli eilen. Eiku hetkinen, tämähän on etuovi. Eiku kumpi ovi tää on? Tää on takaovi. Kai. Okei, siinä on. Nyt mun pitää saada keissattua se. Tää tuovi on tossa. Okei, toi on ehkä parempi etuovi. Toi. Oh! Täällä on vaikka jo mitä. Tänä. Mä voin vannoa, että mä näin tossa äsken jonkun neiltäkin. Häh? Tossa mun huoneen takana. Miss? Näitä sun kalterit. Tässä jossain, en mä tiedä. Kuulit sitä? Mikä vinku just? Onks tää koira? Halo? No en mä siitä kyllä puhunut. Okei, tuu nopeasti tuu sisään. Äijä, ei nyt mä en saa Eikö jäädä se jo ollut- kiinni. Miss mun timantit on? Niin? Oh no, ne saattoi huomata ne timantit. Äijä, otit sä ne? En. Mä olin sun kanssa koko aika. What? Okei, mun pitää päästä täältä Mihin ne on mennyt? Mä en tiedä. Katsotaan. Mä oon insinööri. Mä varmaan mä kuulin jonkun täällä alhaalla. Ei nyt. Päivänä 10 mä asetin pienen tarkkailukolon heidän wheat-farminsa taakse, koska farmland eli palikka, millä wheatti kasvaa, on hiukan lyhyempi kuin normaali palikka. Mä pystyin tarkkailla turhista ja kiveä tästä pienestä tirkistelykolosta. Onks mä? Ei, tosta ihan nää. Mä tarvis läpi. Okei, itse asiassa mulla on idea. Venaa. Turhis. No? Tupa tänne. Mikä juttu on? Nyt tänne. Äkkiä. Ei se näe mua. No? Tänne. Missä? Täällä huoneessa. Ei hitto. Oliks toi tossa aikaisemmin? Okei. Nyt on hyvä aika mennä näkymättömäksi. Niin. Hetkinen. Oh. Ai. Oh. Mikä tää on? What? Halo? Teit sä Tää on nää? tunneli, joka... No en. Ei, nyt ne on mun jäljellä. Onks tää joku myyrä meidän basen alla vai? Ei, sorry. nyt ei saa jää kiinni vielä. Nyt ei jää tää on aivan liian aikaista. Onks tää vaan jotain meidän Siis ei täällä niinku oo mitään, halo? Se on ihan sama. Joo. Ehkä mä menen takas tänne. Me vähän parantaa mun huonetta. Se on ihan hyvä. Kiitos. Päivänä 23 mun potattua uusi näkymättömyys ja pöllittyä lähes kaikki luutti, mitä näillä kavereilla edes oli. Mä halusin tutkia, mistä he edes saavat tän verran tavaraa. Hei vitsi Varo, Spideri, varo, kuka varo. on jättänyt ovet auki, halo? Mä en oo kyllä Ovet koskenut. pidetään kiinni, se on legit niinku sääntö 1. Tää on pysynyt sisällä koko kesä. Hetkinen, missä mä oon nyt? Vai jossain portaiden alla? No ei ne tulla huomaa, ei ne. Okei, onks täällä näiden No ne. kaivokset? Ei mitään. Mitä tää on ihan täynnä mobeita meidän What? meissi. Kuka ne on päästänyt tänne, halo? Ups. Mitä? Kuka jätti? Kukakohan jätti ovet auki? Okei, mitäköhän täällä on? Ai niin, mun ei tarvii mennä sneakissä nyt, kun mä oon näkymätön. Okei. Mitä kaikkea näillä on täällä oikein? Niin että milloin mä kysyin. Nyt mä tapaan. Mitä täällä on? Oi. Me pitää selvittää, onks meidän beississä joku myyrä vai ei. Ei täällä oo ketään. Katsotaan, Ui. Luottakaa muuhun täällä ei oo yhtään ketään. No? Anteeksi! No. Onks täällä Villager Spavneri? Päivänä 67 mä löysin uuden Villager Spavner jutun. Päivänä 74 Villagerit änkäs pois Spavnerista. Älkää tänne tukei! Ja mä koitin estää niitä. Ja päivänä 80 mä luovutin. Okei, No, tulkaa vaan sitten. Mennään vaan. No kivi. Kaikki vaan mukaan. Mä sitä kukka. Okei, Villagerit, meidän pitää ryöstää teidät. Mä haluan siirtää teidät mun omaan paseen. Pompahti vaan siitä. Oh no! Pitäis tän olla ihan kunnossa. Täältä ei vaan jonkun takia tuu. No, täältä puuttuu joku puolet meidän villagereista. What? Aha. Kivi. No. Sä oot siellä ylhäällä. Niin, en mä päässyt sinne. What? Eiku täällä... Mä kuulin jonkun pleissaavan blokkeja. Oh no! Aha. Täällä jossain oli. Se on joku Enderman tyyli, en mä tiedä. No ei ne pysty noin paljon laittaa. No, en mä tiedä. Okei. Jos mä menen kokonaan näkymättömänä, mä voin Ihan tässä äsken. päästä, että... Oi! Sieltä tulee. Mä tuun ylös, ihan sama. Turska. Pitää katsoa, ettei me varastaa yhtään enempää. Täällä on kyllä joku myyrä tai joku se. Ui! Sä Onks täällä mitään? Mitä sä teet, halo? Ui!
9 Haloo? palikkaa ironia ja... Onks sulla muuten lihaa? Mä voisin ruokkia mun koirat nyt. On. Ei hitto, jos me nyt... Miksi sä lyöt mua, halo? Halo? Miksi sä toit mua? Mä en tehnyt mitään, halo? Miksi sä lyöt mua? What? Joo, ei otetaan nyt miekkoja. Miksi sä lyöt mua, Aksel? Halo, mitä? Mä en lyönyt sua. Joo, älä kuseta, äijä. No koirat pisti niinku, haloo? Oh. Ei. Teidän teet takaa. Anna mulle. Teidän teet, haloo? Okei. Ei vitsi. Jos mä saisin jostain Flint and Steeli. Ja mä en tehnyt mitään. Niinhän sä sanot. Sitähän just äsken pleissattiin dirttiin. Kivi. Mennään, halo, mitä? Oh no, mulla on vaan 50 sekuntia jäljellä. En mä näe mitään nilttiä. Niinku mikä tääkin on? Kuka tän on rakentanut? No ehkä vähän jäljellä. Näyttää portaali. En mä tiedä. Se ei toimi ees. No ei varmaan, kun sä rakensit. Ai mä! Niin. Ne tehdään tähän kuule viiva ja kumpikaan ei saa mennä toisen viivan sisälle. Mikä viiva? Koska mä en jaksa sitä, että sä tulet koko ajan lyömään ja syyttelemään mua. Ei hitto. Mä en tehnyt mitään, okei. Ei. No. Nyt jos joku menee ton viivan Mä oon yli. aloittanut täällä joku sisällissodan. Ota. Okei. Nyt on aika masterplanille. Saadakseni lisää konfliktia Kiven ja Turhiksen välillä, mä latasin voice changerin, pottasin näkymättömyyden ja ajoin huudella Turhiksen äänen kuuloisella äänellä Kivelle esittäen Turhista. Eli normaalisti mä kuulostan tältä, mutta noille mä kuulostan tältä. Ei hitto, ne menee ihan sekaisin. Ja mitä sä laittaa nämä villagerit pois tästä? Ihan huono idea. Meillä miksi sä sanoit tolleen? Kuka täällä on? Ai mä! Kuulostaiko muka tolta? No joo, alo. Hei, äläpä riko. Rikompa. Vielä! Äijä sä kuulet koko aika vastaa. Mä en kuulosta tolta! Ai et vai? Toi ei ole minä! Joo, mitä sä Toi ei selität? kuulosta yhtään multa! Joo, älä selitä. Mä en enää jaksa kuulla tuolla. Siis äijä Kivi. Täällä on ihan selkeästi joku myyrä täällä meidän beississä. No niin Jos varmaan. sä et jaksaa auttaa mua, niin mä autan sen vaikka etin sen vaikka ite. Äijä, eiks ne löydä Täällä ei mua oo täältä? mitään myyrä. Venä. Eiks sä muka kuule tota? Okei, ton mä kuulen. Mä olin unohtanut voice chatin päälle ja juuri vahingossa puhunut voice chattiin. Turhis ja Kivi oli nyt varmoja mun olemassaolosta. Kuitenkaan mä en antanut sen estää mua. Me ollaan vaan kuultu täällä jotain dirttiä ja sit jotain... Tää on joku kaivos. Venä, missä? Oh no. Venä, mä kuulen ton. Ei, täällä nyt oikeesti on joku. Mulla ei ole tota täällä on- lapioa. Mulla ei ole lapioa. Se on täällä. Ei! Me perään! Täällä näin. Riko eteenpäin, Mä sanoin sulle, että täällä oli joku myyrä. Mä sanoin. Oi! Joo. Onks sun lapioa? Ei Kuulet sä oo. nyt? Kuulet sä nyt se rikkoo Joo, palikoita? joo. Ei. Oh! Mä löysin. Oh! Yes. Hei, se on tässä. Teissä blokke ihan... Hei, tos, näet sä? Ihan tässä vieressä. Ei, tää on meidän farmi. Sillä on ollut crafting table täällä kaikki. Eikö se kuuluu tuolta? Se rikkoo blokkeja tuolla. Äijä, onks joku asunut meidän baseissa koko ajan? Siis täällä on meidän villagerit ihan oikein. Se tappaa meidän villagerei. Nyt niinku... Meille ei ryttyillä. Tapetaan Se on meidät. täällä. Kun me villagerit kuolee. Nyt. No niin, se on tos Sano mitä Ansa. hyödyllistä. Se on mä näen se. Tapa! Joo, sit Pelle tuu pois sieltä. Ei! Äijä, kaikki meidän villagerit kuolee. Mihin se meni? Nyt oikeesti. Mä kuulen se vieläkin. Ei! Näkyykö? Missä mä oon nyt? Oh, mä pääsen täältä sinne. Äijä, meidän kaikki villagerit, täällä on zombeja. Oi. Oh my Mä oon tehnyt vähän... Tää äijä. Kaikki tää grindaus, ihan vaan joku jätkä tulee tänne. Joo, minä panen kaikki villagerit. Oi. Mä en pääse tästä sun ovesta läpi. Mistä ovesta? Missä se on? Tuossa huoneessa. Mä näen. Ai. Kyllä varo, älä kuole. Sulla on huonot tavarat.
Mennä. Oi. Vitsi villakerit. Aivan lumis. Ei, älkää tulko tänne. Täällä ei oo ketään. Vitsi, mistä mä vedän? Äijä, anna vaan meidän timantit takas ja... Ja kun päivät vierivät, mä kaivoin karkuun. Oli ilta 99, muuttumassa aamuksi 100. Mä tiesin, että tähän olisi hyvä lopettaa, mutta ei tietenkään, vain lähtemällä. Mulla oli paljon parempaa mielessä. Mulle riitti. Crane! Oi, mä jäin kiinni. Venä, mitä? Sä tapoit meidän kaikki villakerit. Mä vaan asun täällä. Hei, yksi diili, Tää on meidän base. yksi diili, okei? Onks teillä? Mulla on Flint and Steeli, mä voin lähteä, jos teillä on flintti mulla. Anna meidän kaikki tavarat On. takas ja lähe. Nyt oot ton. Venät vetää. Okei, mä voin antaa teidän kaikki kamat tänne. Tai itse asiassa mä voin kertoa mihin mä piilotin ne, ne on kaikki täällä. Kato, kaiken mitä mä otin teiltä, niin jos te ette tapa mua, niin mä kerron, okei? Me ei tapeta sua. Kerro nyt vaan mihin sä veit mut. Okei. Kaikki ne tavarat on tuolla puun alla haudattuna, mä hautasin ne sinne. Toi puu. Joo, sinne. Bro, mitä? Oho! Kaikki villagerit menee. Oi voi. Mitä? Mitä sä teet? Äijä! Lopeta! Mitä sä Miksi teet? Haloo? sä räjäytät meidän beissiä? Miten me ollaan ikin tehty sulle, haloo? Mä en itse asiassa tiiä. Mut teidän kamat oli hyviä. Niin, moikka. Mä muuten pöllin teiltä tämmösetkin. Joo, Se otti sun elin. suunne. Moi moi! Well, Mä tein sen. mitä sä teet? Mä kiusasin turhista 100 päivää. Täydellistä.